Terve! Mä olen Herra Mäkinen ja mä ajattelin opettaa sinulle uuden kielen noin puolessa tunnissa. Kysymys on LSP:stä eli Lego Serious Play kielestä. Ja mistä siinä on kysymys? Se on rakentamista sen sijaan, että pelkästään puhuttaisiin. Siinä me petämme omia aivojamme, jotta me pystytään katsomaan eteenpäin. Pitää lähteä liikkeelle ja antaa käytännön opettaa. Kyseessä on siis niin sanottu iteratiivinen prosessi. Mitä abstraktimpi tuote, sitä vaikeampi sitä on ymmärtää ja vasta prototyyppi antaa meille kielen puhua yksityiskohdista. Ja tämä Lego Serious Play luo kielen, jolla ongelmaa pystyy käsittelemään. Kysymys on tästä. Tämä on Magritten maalaus siitä, kuinka mies katsoo munaa ja piirtää sen perusteella tulevaisuudessa munasta kuoriutuvan linnun. Tästä on kysymys Lego Serious Playssä. Kun ongelmat ovat kompleksisia, niin ainoa tapa alkaa käsitellä niitä on ryhtyä tekemään. Jokainen, joka on joskus yrittänyt vaikkapa lankavyyhtiä selvittää tai jos on soittaja ja laittaa kaksi piuhaa metrin päähän toisistansa, hetken kuluttua ne piuhat ovat sekaisin ja ainoa tapa lähteä eteenpäin siitä on ruveta selvittämään niitä solmu kerrallaan. Jos ongelmat ovat yksinkertaisia, tilattuja, niin nehän pitää vaan luokitella ja alkaa yksitellen vastaamaan niihin. Jos ne on taas monimutkaisia ongelmia, niin vastaukset ovat suurin piirtein annettuja siitä analyysistä johtuen. Me teemme aina samaa kuin olemme ennenkin tehneet. Jos taas ollaan kaoottisessa ongelmatiikassa, pitää tehdä jotakin, jotta ihmiset pääsevät siitä kaauksesta irti, organisaatio saadaan rauhoittumaan ja yleensä sitten lähdetään kohti monimutkaisten ongelmien osastoa. Mutta sitten kun ollaan kompleksisten ongelmien äärellä, monet asiat on epäselviä, niin pitää vaan alkaa kokeilla, toimisiko tämä vai eikö toimisi. Kun ihmiset ovat kokouksessa ja heille esitellään kompleksinen ongelma, niin sillä hetkellä kun joku toinen sanoo, että mä olen törmännyt pikkasen vastaavaan ongelmaan aikaisemmin, kaikki on, että tehdään siis sillä tavalla kuin sinä silloin teit. Ja kun ihmiset katsovat ratkaisemiaan asioita tai miettivät, miten organisaatio on selviytynyt viimeisen 2 vuoden aikana, niin kaikki näyttää täysin rationaaliselta, valinnat olivat loogisia. Ja tämä johtuu siitä, että aivot rationalisoivat tekemistä. Ja itse asiassa meiltä näissä rinnakkaisissa vaihtoehdoissa tai rinnakkaisissa elämissä, niin tällä hetkellä meiltä puuttuu hyvin paljon työkaluja. Lego Serious Play antaa vastauksia nimenomaan tällaisiin kysymyksiin. Tämä on uusi kieli ja se pitää opetella. Tämä on rakentaminen plus tarinan kerronta. Tämä ei ole leikkiä, tämä ei ole peliä, mutta tämä on universaali ja hyvin demokraattinen kieli, jonka pystyy oppimaan noin puolessa tunnissa, ja nyt me Petrin kanssa näytämme, miten se tehdään. Lego Serious Playssä on 4 vaihetta. Ensimmäinen vaihe on suunnitteluhaasteen määritteleminen. Se voidaan tehdä vaikkapa keltaisten lappujen avulla siten, että jokainen kirjoittaa ensin oman näkemyksensä lapulle, sen jälkeen laput viedään seinälle ja katsotaan, mitä yhdistäviä teemoja on löydettävissä ja yhdessä määritellään, mitä me tänään suunnittelemme. Toisessa vaiheessa jokainen rakentaa itse omassa rauhassa. Tämä on tärkeää siitä syystä, että siinä syntyy tämä omistajuuden kokemus ja toisaalta siitä syystä, että ihmiset ajattelevat erilaisesti. Toiset ovat enemmän ulospäin suuntautuneita, toiset ovat enemmän introvertteja, on siis ekstrovertteja ja introvertteja. Ja on tärkeää, että myös
introvertit ihmiset pääsevät antamaan oman panoksensa, koska heillä usein on paljon annettavaa. Kolmannessa vaiheessa jokainen tämän rakennelman perusteella kertoo tarinan, joka liittyy tähän suunnitteluhaasteeseen. Miten hän näkisi, että suunnitteluhaastetta voisi ratkaista. Sen jälkeen näiden tarinoiden perusteella teemme yhteisen rakennelman, jossa nämä kaikki aiemmin rakennetut rakennelmat ovat osana ja kaikki tarinat liittyvät tässä kohtaa yhteen ja katsomme, miten yhteinen näkemyksemme on kehittynyt. Ja koska kyseessä on iteratiivinen toiminto, voimme tarvita useita syklisiä rakennuskierroksia, joiden aikana näkemys tarkentuu. Ja kun tämä näkemys on mielestämme tarkentunut riittävästi, sen jälkeen olemme vaiheessa, jossa määrittelemme, miten eri ulkopuoliset agentit liittyvät juuri tähän rakennelmaan ja mitä asioita, tekijöitä, toimijoita meidän pitää ottaa huomioon tässä rakennelmassa.